No niin, moikka! Mun nimi on Risto. Tässä lyhyellä videonpätkällä kokeillaan osoittaa näyttää retkiluistelun tekniikan perusasioita ja sitten niitä yksinkertaisia harjoitteita, joilla sitä voi harjoitella. Ja liikkeelle lähdetään asennosta. Jäällä voi retkeläisille osoittaa asentoa muutamalla keinolla. Yksi on se, että paikallaan hyppy ja jäädään siihen alastuloasentoon. Polvikulmat, nilkkakulmat syntyy tästä hypyn jälkeisestä asennosta. Eli hyppy ja jäädään alas alastuloasentoon. Polveen syntyy loiva kulma ja erityisen tärkeä on nilkan kulma eteenpäin. Luistelun tasapaino syntyy näistä kulmista. Lonkkakulma on myös vähän loivempi. Ylävartalo ei kannata olla kauhean alaisessa asennossa, vaan kohtuu vähäsen taivutettuna eteenpäin. Ja tärkeintä on selän kaareva muoto. Pyöreä selkä ja katse eteenpäin. Selän pyöreä kulma tekee pakaran edullisempaan asentoon luistelun kannalta. Ja tästä perusasennosta lähtee luistelu. Ylävartalo retkiluistelussa kannattaa olla kiinni, eli ylävartalo ei pitäisi kääntyä, kiertyä. Kädet kannattaa olla kiinni, ne on saavassa kiinni. Ja tämä on edullinen asento sen painonsiirron ja jalkojen voimankäytön. Kaikki kiertyminen hukkaa voimaa. Harjoitteissa me voidaan pitää, jos retkellä harjoitellaan, niin tietenkin sauvojen kanssa, mutta jos harjoitellaan radalla, niin hyvä harjoitteluasento on tuoda kädet tähän eteen niin, että luistelija näkee itse, ettei ylävartalo kierry. Eli kädet kiinni vartalossa, kyynärpäät ja vartalo vakaa eteenpäin pelkästään. Vältetään kiertämistä. Niitä kannattaa ohjata ja huomioida retkeläiselle, kun ohjaa luistelua, että vartalo ei kierry. Luistelu perustuu särmällä olemiseen. Retkiluistelussa pyritään saamaan niitä tilanteita, missä nojataan perään, ollaan sisäsärmällä ja valmiina työntäen jalalla poispäin. Näihin tilanteisiin pyritään säännönmukaisesti toistuvasti. Tästä tapahtuu se varsinainen luistelu, eteenpäin viivä voima, sivulle työntämisestä. Ja harjoituksissa kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että työntä lähtee sivulle. Ei takaviistoon, ei taakse missään nimessä. Ja mielikuva vielä kannattaa kertoa, että jopa etuviistoon kannattaa miettiä työtävänsä. Ja harjoituksia voidaan tehdä paikallaan. Tehdään sivulle työntö, terävä, nopea, lyhkänen työntö sivulle ja sivulle. Työntö ei vedä loppuun asti. Polvi ei suoristu eikä työntö keskeytetään vielä silloin kun on polvi. Samoin työnnetään koko jalalla. Ei työnnetä viimeisiä senttejä varpailla. Ei ojenneta nilkkaa, vaan työntö tehdään koko jalkapohjalla. Silloin saadaan siihen meidän isompien lihasten voima siihen työntöön. Sivulle päin. Ja kun harjoitellaan, niin kannattaa ohjata ja näyttää, että se lähtee koukistetulla polvella ja aika napakasti. Toinen hyvä harjoite on makkaraluistelu, eli luisteluasento. Ja työnnetään makkaroita puolelta toiselle ja pyritään luisteluasennosta tekemään voimakas lyhkäinen työntö.
harjoituksella pystyy osoittamaan ja harjoittelemaan sitä, että työntö lähtee napakasti ja sivulle. Luistellessa kannattaa pystyä pysyä yhdellä terällä, että osaa olla yhdellä terällä. Luistelu tapahtuu aina yhdellä terällä ja hyviä harjoitteita on ihan pelkkä liukuminen, toinen lepojalka taakse ja liuutaan eteenpäin ja pyritään sisäsärmälle ja ulkosärmälle ohjaamaan. Jotta luistellessa päästään tähän työntöasentoon, eli että oltaisiin sisäsärmällä ja valmiina työntämään, niin kaikki se jalkojen liike, mitä aiotaan tehdä, niin on oikeastaan ajan saamista sitä varten, että me keritään tähän. Että me keritään saamaan itsemme tämmöiseen kallistuneeseen asentoon. Jalan tuonti takaa, D-liike, kun lepojalan tuonti on juuri sitä ajan saamista silleen, että me keritään tähän. Harjoitteessa kannattaa lähteä yksinkertaisesta asiasta ensin ja kasvattaa sitä liikettä seuraavalla vähän monimutkaisemmalla. Jotain siihen lisää siihen harjoitteeseen. Esimerkiksi terällä oleminen, työntäminen sivulle ja sitten makkaralla sen puristuksen työnnön suunnan harjoittelu. Kasvatetaan pikkusen. Ja yleensä kannattaa harjoitella yhtä asiaa kerrallaan. Liian monta asiaa yhtäaikaisesti, jos sotkee, että kannattaa tehdä yhtä asiaa kerrallaan. Toisen ohjaamisessa kannattaa olla aika maltillinen. Kannattaa ensin havainnoida ja aika pitkäänkin katsella toisen luistelua. Ja sen jälkeen aika myönteisellä kielenkäytöllä, myönteisellä puheella todetaan joku hyvä asia. Esimerkiksi, että asento on hyvä tai työnnön suunta on hyvä, että pidä se. Ja sitten se asia, mihin haluaa toisen kiinnittävän huomiota, niin voi sanoa myönteisellä kielellä, että ootko huomannut. Ja ehkä vinkkinä, että koita tämmöstä. Koita tolla tavalla. Ja kun toinen koittaa, niin ohjaa siinä suurin piirtein oikeaan tekniikkaan. Ja sen jälkeen kannattaa antaa toisen harjoitella, toisen tehdä niin, esimerkiksi retkellä. Ja palata vaikka 10 minuutin päästä uudestaan ja kysyä, että miltä tuntuu. Mitä havaintoja sulla on, mitä huomasit. Ja kehua, jos siltä tuntuu, että toinen on niin äkännyt jotain, niin kehua. Myönteinen kieli kyllä kannustaa, tsemppaa.